maailman 300 000 rahastosta, mitä on olemassa, niin karkeasti 10 000, eli 3% tästä massasta on niin kutsuttuja hedge-rahastoja, ja tästä 10 000 on 550 niin kutsuttua multistrategiarahastoa. Niin hoitamani rahasto on multistrategiarahasto. Se on niin, missä määrin se on tyypillinen tai epätyypillinen, niin kuuluu tähän 3% joukkioon, mitkä on hedge-rahastoja, mistä voi karkeasti sanoa, että ne on niitä rahastoja, mitkä voi sääntöjen puitteissa sijoittaa niin, että ne voi nousta myös silloin, kun markkina laskee. Eli kääntäen voi ajatella niin, että kun tapaatte ihmisiä ja toimijoita kaikkialla, niin 97% heistä, ketä tapaatte, on heitä, ketkä voi tienata omalle firmalleen voittoa vaan silloin, jos pörssit nousee.